Tervetuloa, Maki, ja sano mulle, mikä päivä tänään on? Mikä päivä tänään on? Tänään on vappuaatto. Kyllä, on vappuaatto. Entä huomenna? Se on aina vappu. On aina, kyllä. Entä sun kotimaassa? Juhlitaanko vappua? Joo, mutta mitä en muistan, mitä me teemme, Ette tee mitään erikoista. Ei erikoista. Nothing special or nothing special, yes? Joo. Kyllä, me emme tee mitään erikoista. Erikoista, kyllä. Okay. Joo, no niin. Vappu. Vappu on kevään ja työn ylioppilaiden juhla. Kevätjuhla, koska nyt on kevät. Joo. Työn juhla ja ylioppilaiden juhla. Ja kato. Pieni hetki. Nyt. Katso kuvaa. Tämä on opettaja. Minun työkaveri. Näkyykö mitä? Joo, se on hauska. Tämä on minun työkaveri. Hänen nimi on Janne. Joo, Janne opettaa suomen kieltä. Kyllä. Ja hei, mitä hänellä on päässä? Vapun hatu. Se on ylioppilaslaki. Mati. Okay. Joo. Ylioppilaslaki. Janne opiskeli yliopistossa. Janne on valmistunut kyllä, ja tämä on hänen ylioppilaslaki. Joo. Koska vappu on ylioppilaiden juhla myös kyllä. Opiskelijat juhlivat. Anja, tervetuloa. Entä mitä, kato, kaulassa, Mati? Joo. Joo. Mitä hänellä on kaulassa? Kaulan ympärillä. Joo. Onko kaulakoro? Joo. Se on valkoinen. Jotakin? Onko on paperi? Juhlan paperi? Mikä se on? Joo. Katso kuvaa. Kato. Joo. 2, 3, 4, 5. Okei, joo. Mikä? Serpentiini, joo. Serpentiini, kyllä. Eli Jannen kaulassa on mitä? Jannen kaulassa on serpentiiniä. Serpentiiniä, kyllä. Serpentiiniä, joo. Okei, no niin. Koska serpentiini kuuluu vappuun, joo. Ja myös ilmapallo. Kuva 4, näkyykö mitä? 1, 3, 4, ilmapallo. Joo. Ilmapallo ja serpentiinit kuuluvat vappuun. Joo, okei. Okay. Koristella. Kuva 1, koristella. Koristeletko sä kodin ilmapalloilla? Serpentiinilla, Mati. Minä en teke mitään, koska minä aina työskentelen. Minä ei ole energia. Joo, ei ole energiaa. Joo, ei ole vapaa-aikaa. Joo, mutta tai ehkä minä haluatko koristella. Joo, jos minä en ollut toita, minä olen mutta enemmän aikaa. Joo, sitten sä koristelisit. Joo, mutta on työ ja on ylityötä, muuten sä teet ylityötä, kyllä. Mutta Suomessa joskus, ei kaikkea, en esimerkiksi minä en koristele. Mutta Suomessa vappuna koristellaan
koristellaan talo tai koti ilmapalloilla ja serpentiinilla. Joo, kokeilla, en tiedä. Joo. No entä Anja? Mati, kiitoksia. Anja. Kiitos. Moi. Mati, joo. Vielä me puhutaan ihan kohta. Anja. Joo, mä kuulen. Moi. Koristeletko sä kodin? Vapaa. Ei. En. Ei. Joo, en. Miksi? Miksi sä et koristele sun kotia? En mä tiedä, se on outo mulle. Joo, en koristele. Eli Suomessa kyllä koristellaan, mutta sä et koristele. Joo, en. Ei, en. Minä en. Kotia, koska se on outoa. Joo. Joo, se on outoa. Mielestäni, tai mun mielestä, joo, kyllä. Entä, mistä sä oot kotoisin? Ootko sä kotoisin Venäjältä vai Ukrainasta? Ukrainasta. Ukrainasta, joo, anteeksi. Entä Ukrainasta, juhlitaanko vappua? Joo, se on, mikä on ulkona ja se on piknikki-aika. Kyllä, kyllä. Ukrainassa. Mennään piknikille. Joo. Mä voin... Piknikille, joo. Kyllä, kyllä. Ukrainassa. Mitä tehdään? Juhlitaan. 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 Joo. Vappua. Ja mitä tehdään? Mennään. Mennään piknikille. Joo. Mm-hmm. No entä Suomessa? Mennäänkö piknikille? Joo, paista makaroita, syö sima. Syö vai ei. Syödä vai juoda sima? Syö makaroita ja juo sima. Kyllä, joo, kiitoksia. Mä kirjoitan Suomessa. Mitä tehdään, Anja? Mitä tehdään? Juoda. Juodetaan. Juodaan. Joo. Juoda. Ja juodaan. Juodaan, kyllä. Juodaan simaa ja syödä. Sama juttu. Syödään. Kyllä, hyvä. Syödään. Mitä? Makaroita. Joo, tai saanko mä kirjoittaa grillimakkara? Grilli. Joo. Grillin makaroita. Joo. Grillimakkaroita, mutta mä kirjoittaisin grillimakkaraa. No, anna olla. Joo, ja sitten nakkeja, totta kai Suomessa aina syödään. Joo, mitä vielä? Katso kuva, mulla on kyllä tässä pari kuvaa. Mitä vielä? Munkki. Munkkeja. Syödään. Kyllä. Munkkeja, tippeleipä. Joo. Joo. Perunasalaattia. Kyllä, kuin jo uutena vuotena ja jouluna. Joo. Tippaleipää ja perunasalaattia. Kyllä. Onko mitään erikoista ruokaa Ukrainassa? Syödäänkö mitä erikoista? Anja. Shashlik. Shashlik. Ja. Miten se kirjoitan? Saslikke minusta. Joo, mä kirjoitan Ukrainassa syödään tai tehdään. Joo. Ja tehdään ja syödään. Ukrainassa syödään. Ja syödään kyllä. Tehdään ja syödään. Tämä ei ole suomen kielinen sana, eli saslikke. Se on varmasti venäjän kielinen sana. Saslikkeä. Nyt mä kirjoitan näin, mutta mä en ole 100% varmaankaan oikea sana. Sama. Saslikkeä. No, mä katson myöhemmin ja korjaan, jos... Tai pakasta lihaa, en mä tiedä mikä on nimi. Se on, jos on... ei pakasti, mikä on... Ei paistettu. Se on kuin... Se on myös kuin grilli. Grillilihaa. Se on kuin grilli. Joo. Joo. Paistettu. Voi sanoa paistettu. Paistettua lihaa tehdään. No,
grillilihaa. Saslikkiä. Joo, mä katson myöhemmin. Ei mitään, ei mitään on. No niin. Mirahmat, moi. Aine. Kiitos. Joo, entä sun kotimaassa, Mirahmat? Juhlitaanko vappaa? Kyllä, minun kotimaassa myös juhlataan vappupäivä. Me syömme naudanlihaa, mutta Suomessa on erilainen. Myös ihmisiä juoda alkoholi vähän. Mitä juodaan? Sori. Alkoholi. Alkoholi, joo. Mitä alkoholi? Viine. Viine, joo. Viine tai olut. Joo. Okei. Okay. No mä kirjoitan alkoholia. Olutta, viine ja muuta alkoholia. Ja muita, joo. Joo. Entä sinä? Minä en juo. Joo. Itse en juo. Myös ihmisiä meni mokkipaikkaa tai lähellä järvi tai... Sun kotimaassa vai Suomessa? No. Missä? Minun kotimaassa. Joo. Kyllä. He menevät mokille, he tietävät erilainen ruokaa. He tekevät kipoppi naudanliha. Joo, eli mökille ja piknikille. Joo. Joo, ja piknikille. Joo. Piknikille, joo. Piknikille, joo. Kyllä. Ja tehdään kebabia. Ja tehdään kebabia, naudanliha, joo, on porras. Kyllä. Mennään, eli mun kotimaassa mennään mökille ja piknikille tekemään mitä? Kebabia. Kebabia, joo. Joo. No niin. Okay. Jos se on sukulainen, he kutsuvat johdissa, he menevät heidän kotiin, he tekevät myös erilainen ruoka. Joo, eli sun kotimaassa mennään kylään ystävien luokse. Joo, ja yhdessä tehdään ruokaa, juhlaruokaa. Kyllä, kyllä. No entä sitten, koristeletko sä kodin täällä Suomessa? Vähän korista, joo, vähän korista. Onko sulla ilmapallo? Paperi tai ilmapallo? Ei paperi, serpentiini. Serpentiini. Kuuletko? Serpentiini, kyllä vähän. Joo. Ihmiset tekevät. Mm-hmm. Kyllä. Täällä Suomessa koti koristellaan ilmapalloilla, millä? Joo, ilmapalloilla. Ilmapalloilla tai serpentiini. Joo, tai serpentiinillä. Kyllä, kyllä. No niin. Sitten toinen kuva. Kuva kaksi. Kuva kaksi. Mitä hän tekee? Joo, kuva kaksi. Eli kuva yksi, koristella. Ja kuva kaksi. Puolta. Hän laittaa ilma sisällä. Kyllä. Ilmapallolle. Joo, kyllä. Eli hän puhaltaa. Puhaltaa. Joo. No entä sinä, Mirahmat? Puhallatko? Ilmapalloja. Kyllä minä puhallin. Viime viikon minun kaveri kotiin. Joo. Oksi ilmapallo. Oliko vain yksi ilmapallo? Oli. Kuulen paljon, mutta hän sanoi, että hänellä on oksi lapsi, hän sanoi. Vaisitko sinä puhaltaa minulle? Kyllä minä sanoin. No niin, joo. Ja Suomessa mä kirjoitan nyt kyllä. Eli Suomessa vappuna tai
vappuaattona, vähän ennen vappua, puhalletaan. Joo. Suomessa puhalletaan ilmapalloja. Joo. Minä tulin kaupungista. Tuolla on myös paljon ilmapallo lähellä ovissa. Joo, kyllä. Joo. Ja kaupassa nyt kaupoissa myydään tosi paljon erilaisia ilmapalloja. Mulla on kotona kolme hienoa. Ja paikka Kalmion on ilmapallo. Kolme lasta on kyllä ja kolme ilmapalloa. Joo. Eli ostetaan, mitä tehdään? Ostetaan vappuna, vappuaattona, ostetaan. Puhaltetaan. Joo, ja puhalletaan, kyllä. Ja puhalletaan, joo. No niin, ilmapalloa, kyllä. Jos menet ravintolaan, sun tyttöystävän kanssa tai sun miehen kanssa, menet ravintolaan. Mitä maksetaan? Miten maksetaan? Joo, mitä maksetaan ravintolassa? Raha maksetaan. Joo. Kädillä, kortilla, luokortilla. Joo. Minä maksan rahaa. Raha kädellä tai kortilla tai luokortilla. Joo, kyllä, kyllä. Vappuna mennään ravintolaan, jos ravintolaan ja maksetaan ravintolalasku. Joo. Ravintolalasku tai ravintolalaskuja, jos... Joo, ravintolalaskuja. Laskuja, kyllä. Okei. Okay. Terassi, kuva 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oikealla puolella terassi, näettekö? Terassi, joo. Mitä tehdään? Mitä vappuna tehdään? He menivät mukkiin, he tekevät ruokaa, he syövät yhdessä. Joo, vappuna mennään mökille. Ja syödään. Missä syödään? Syödään terassissa. Joo, terassilla. Ulkona. Joo, ei sisällä. Ei. Terassilla. Kyllä. Ja syödään yhdessä terassilla. Joo. Onko sulle terassi? Koska aurinko on paistaa, se on tosi kuuma. Joo, kyllä. Onko sulla terassi kotona? Ei, täällä. Ei ole täällä terassi. Joo. Mulla on kyllä terassi yksi. Yksi terassi, mutta ei ole parvekettä. Onko sulla parveke? Kyllä, mulla on parveke. Voisitko sanoa, että verhossa on kylmämpi kuin aurinkopaikka? Koska he istuvat terassilla. Kyllä. Terassilla on verho. Tämä ei ole verho, se on aurinkovarja. Tarkoitatko sitä? Kyllä, varjo. Varjo. Ei ole verho. Tämä aurinkovarja. Joo. Aurinkovarjo. No niin. Mulla on kyllä pihalla, meidän pihalla on iso, tosi iso valkoinen. Joo. Miksi he ystävät terassilla? No, ehkä tämä terassi, en tiedä. Ehkä. Miksi he ystävät terassilla tuolla? Miksi he istuvat? Koska he juovat olutta ehkä terassilla. Joo. Mm-hmm. Ja juttelevat. Juttelevat ja juovat olutta tai kahvea, en tiedä mitä he juovat, en näe. Joo. Kyllä. Ja haluavat rentoutua. Kiitos, Mirahma. Mati, oletko täällä? Onko Mati täällä? Joo. Joo, täällä.
No niin. Mati, juhlia, eli vielä kerran juhlia-sana, juhlia. Mitä tehdään täällä Suomessa? Juhlia. Paljon ihmisiä, juodaan paljon viiniä ja päivän lopussa paljon ihmisiä on juovat paljon viiniä. Joo, kyllä. Eli juoppo on kuin alkoholisti. Joo, juoppo. No niin, eli kyllä juodan alkoholia. Sä oot oikeassa tosi paljon. Kyllä. Mut kato, Mati. Joo. Nyt. Syödä. Mitä tehdään? Syödään. Juoda. Mitä tehdään? Juodaan. Juhlia. Suomessa. Juhlian. Juhlitaan. Joo. Juhlitaan. Kyllä. Suomessa juhlitaan mitä? Juhlitaan mitä? Paljon ihmisiä. Vappua. Joo. Juhlitaan mitä? Vappua tai kevättä? Voit sanoa kevät. Kevät. Kevättä. Okei. Okay. Joo. Moi Seena. Vappua ja kevättä. Vappua kevättä, kyllä. Juhlitko sä, Mati? Juhlitko huomenna? Joo, minä en tiedä mitä minä teke, mutta torilla minä lulen, että siellä on paljon markkinat. Menet torille, menetkö? Torille, markkinat, syödään vapun ruoka ja ostan ilman palvoa uudelleen. Kyllä. Joo, aion mennä torille syömään vappuruokaa ja ostamaan ilmapalloja. Joo. Kenelle sä ostat ilmapalloa? Kenelle? Pojalle. Joo. Lapselle. Joo. No niin. Ja sitten kato, Mati, skoolata. Okei. Okay. Joo. Ymmärrätkö? Kippis. Joo. Skoolata. Onko uusi sana? Joo, se on uusi. Uusi sana, kyllä. Mitä tehdään? Mitä tehdään? Skoolata. Minä skoolaan. Minä skoolaan. Oho, kaksi oota. Sori. Joo. Minä skoolaan. Mitä tehdään? Kato. Juhlia juhlitaan. Skoolata. Skoolataan. Skoolataan, kyllä. Joo. Ei kun yksi sana, kato. Skoolataan. Joo, ja se riittää, kyllä. Skoolataan. Joo. Oho. Kirjoitin väärin. No niin, nyt. Skoolataan. Eli mitä tehdään? Skoolataan. Juotko, Mati, alkoholia, viiniä, vappuna? Ei. Not in the last years. Eli viimeisinä aikoina. Joo, mä en juo. Joo. Viimeisinä aikoina. Minä en juo mitään. Joo, no niin, en minäkään. En minäkään, en juo mitään. Siimaa, Mati. Se on tosi hyvä juoma, vappujuoma. Sima. Sima. Joo, kyllä. Mati, kiitoksia.
Kiitos paljon. Joo, ei mitään. Täällä on Sergei ja Kao. Kuka Seenat? Kuka haluaisi puhua nyt? Mä oon paikalla. Kao? Oletko Kao? Juu, Tao. No niin, Tao. Okei. Moikka, tervetuloa. Moi, moi kaikille. Mistä sä oot kotoisin? Mistä maasta? Joo. Mä oon Vietnamista kotoisin. Vietnamista, joo. No entä Vietnamissa? Juhlitaanko pappua? Kyllä. Vietnamissa juhlitaan vappua. Joo. Miten? Mitä syödään? Mitä juodaan? Koristellaanko koti? Mitä tehdään? Vietnamissa vappu on pitkän loman lopussa. Kuinka monta päivää? Usein 4 päivää. 4 päivää? Neljä päivää jonossa. Sitten vappu tuntui kuin juhannukselta vai joulukuulta Vietnamissa. No niin. Eli onko se tärkeä juhla? Se on tärkeä juhla. Joo. Koska se juhlitaan työskentelijät. Joo. Työntekijä. Joo. Sitä. Ei se parempi sana. Sitä juhlitaan. Sitä juhlitaan, mutta kato. Työntekijät, mitä tekevät? Työntekijät juhlivat sitä. Joo. Entä ylioppilaat? Tämä on ylioppilaat. Juhlivatko pappua? Ylioppila. Myös kuin Suomessa. Joo. No niin, joo. Kyllä. Työntekijät ja sitten ehkä kaikki ihmiset, kaikki muutkin. Työntekijät, joo. Ylioppilaat ja ihan kaikki. Joo. Ylioppilas. Se on opiskelija, joka opiskelee yliopistossa. University. Joo. Ylioppilas. Kato. Joo. Tämä on minun työkaveri Janne, opettaja Janne. Joo. Hänellä on päässä, kato, mikä tämä on hänen päässä? Mikä? Onko hänellä hattu? On, joo. Se on ylioppilaslakki. Ylioppilaslakki. Joo, hattu, lakki. Latte. Lakki. Oho. Joo. Saapuvatko suomalaiset latti lukion lopussa? Joo, eli lukion jälkeen pääset kyllä yliopistoon opiskelemaan. Joo, ja Janne on valmistunut yliopistosta. Joo, hänellä on tämä ylioppilaslakki. Joo, ja kaikki, jos sinulla on tämä lakki ja on vappu, sinä laitat tämän lakin päähän, eli kaikki, joilla on tämä lakki, he laittavat niitä lakkeja päähän. Joo, niin. Joo, okei. Okay. Entä mitä, kato kaulassa, tämä on. Mitä hänellä on kaulassa? Serpentiinia, kyllä. Kaulan ympärillä jo on serpentiinia. Koska, miksi? Miksi serpentiini? Kerro mulle, miksi? Ei juhlataan. No kyllä,
Joo, koska se kuuluu. Serpentiinit, ilmapallo kuuluu vappuun. Tää on, ymmärrätkö, mitä mä puhun? Joo. Onko serpentiini väen koriste? Kyllä, joo. Se kuuluu vappuun. Eli sinä voit koristella sun kotia, voit koristella serpentiinillä. Tää on, kato, kuvassa on 1, 2, 3, 5, kuva numero 5, serpentiini. Joo. Ja sen vieressä on ilmapallo, sininen. Joo. Serpentiini ja ilmapallo kuuluvat vappu. Kyllä. Okei. Okay. Entä oletko juonut koskaan simaa? Tää on sima. Olen juonut, mutta en tykkää siitä. Joo, sä et tykkää. Mun lapset tykkää. Simasta. Mun lapset tykkää, kyllä. No entä ootko sä syönyt munkkeja, tippaleipää? Soin munkkeja kahvitaukossa toissa tänään. Joo, kyllä, kun sulla on kahvitauko tauolla. Joo. Tauolla. Tauolla, joo. Syin, kyllä, tai olen syönyt munkkeja, tai joo, kyllä, syin munkkeja. Entä tippaleipää? En tiedä, mikä se on. Tippaleipä. Joo. Se on vähän huono kuva. Vähän pieni hetki. Jos mä laitan nopeasti yhden kuvan tänne, ootapa nyt. Mä lisään. Oho. Kohta se tunti loppuu muuten. Vappu. Mikä se? Ei, kun tippaleipä. Joo. Tippaleipä. No niin. Kyllä on. Joo. Tao? Kuuletko? Kuvassa on, tässä kuvassa on tippaleipä, kato, tai tippaleipiä. Tao? Nyt Tao ei kuule mitään. Joo, no niin. Onko Mirahmat maistanut koskaan? Kyllä minä maistanut. Joo, onko hyvä? Hyvin vuosi on tosi hyvä, mutta minä syön tänään opettaja munkille. Joo, kyllä. Olen syönyt tänään munkkeja. Joo. Munkkia, joo, tosi herkullinen. No niin, eli mitä vielä Suomessa? Mä kerron vielä, mitä tehdä vappuna? Mitä koristellaan koti? Ilmapalloilla, serpentiinillä. Joo. Mitä vielä? Puhalletaan ilmapalloja. Juhlitaan vappupäivää. Juhlitaan vappoja, ostetaan ilmapalloja ja serpentiinejä. Tehdään tippaleipän, munkkileipää. Joo, tai syödään tippaleipää ja munkkeja ja nakkeja. Ja juodaan. Siima myös ja kuohuviiniä. Kuohuviini. Kyllä, kuohuviiniä tai champagnea. Champagnea. Skoolataan, Mirahmat kippis. Skoolataan. Skoolataan lasin johdessa, juhlataan vapaapäivää. Joo, ja mennään mökille, piknikille. Kyllä, ravintolaan joskus. Onko vappu hauska juhla? Ehkä. Ehkä, joo. Sinusta se riippuu, Mirahmat. Sinusta se riippuu, joo. Se on riippuu sinä paljon, millainen ihmisiä. Sinä olet paljon kuin Badic, sinulla rahaa. Onko sulla hyviä kavereita, hyviä ystäviä, joo, ja onko teillä
mitä kivaa tekemistä yhdessä. Kyllä, ja grillataan vappuna ja voidaan kyllä tehdä. Mikä tilanteessa sinä olet? Paljon kivaa. Minä siis, mä oon kotona huomenna ja lasten kanssa ja katsotaan. Joo, mä luulen, että me grillataan ja juodan simaa ja syödään grillimakkaraa ja tippaleipää. Joo. Pidetään vähän hauskaa. Millään sinne juhlata vapapäivä? Kyllä, on onneksi. Vapapäivä, eli sitten torstaina mulla on työpäivä kuin kaikilla muillakin. Ja kiitos, että tulitte. Kiitos. Kiitos. Ja moikka. Kiitos paljon. Hauskaa vappua kaikille. Kiitos sama sinulle. Kiitos ja moi. Hyvä. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.